corroded and weak. Toimiks tää? Ei. Ei. Saanko sitä jollakin? No tässä on tuoli. Koitetaan. Hankataan puulla rauta ovea. Noniin. Joku tää auttaa hirveesti. No siinähän se on. Where is she? Where did she go? No! Oh, tell! Oh, no! I'll tell you! You're just making things worse. Look, this is no Danielkin on ollut vähän pahoa. She could be hurt or worse. There's no telling what horrors await down there. Tai sitten... Noin, nyt se on täynnä. Tämä on vissiin öljyä. Tuossa maassa. Mä en yhtään tykkää tästä paikasta. Ai tää on tää kohta, joo. Onko? Halo. Tää on huono paikka olla piilossaan. Huono paikka olla piilossa. Hiiret, olkaa hiljaa. Sain headache, onneksi. Otan ne Tinder-boxit. Lähtikö se menemään? Se on niin perseistä, kun se yhtäkkiä ilmestyy johonkin selän takaa. I don't want to leave without you. Courage. You must go. Find Gabriel, the outlander, and tell him to alert the king's men. Gabriel. No, you come too. Please, no, we don't have time to make the hole any wider. The hole is too narrow. But... Something's coming. Hurry. I'll cover the hole with the bed. Everything will be fine. I promise. Mä varmaan skippasin osan tosta noin Cell Area ykkösestä, mutta tää päästi mut eteenpäin, joten ihan ok. Jos mä oikein muistan, niin se mökö tulee tännekin. Vasen on aina hyvä. Ei olekaan. Irti. Irti. Okei, työntää tuo kivi pois tosta noin. Mä tarvin tilaa, että mä pääsen tänne karkuun. Mikä tuo? Kitchen. Ja tuo on storage. Storage kuulostaa aina hyvältä. Paitsi ehkä tässä pelissä. Tässä pelissä ei oikeastaan mikään koskaan hyvä. Cell Area 3. Keittiö. Jatketaan vaan storagea. Mulla mitään mementoseita. Ei ole. Ei oo mentoseita. Siellä. Vittu liikuu. Mikä tätä vaivaa? Tää on idiootti. Mikä vittu? Sieltä se tulee. Ovikin. Well, it's for it. Second of all, they are dead. Niin, lue sinä vaan diaria, minä olen piilossa.
Mene siitä kärpänen muualla. Voi vittu, se tulee tänne. Voi vittu. Mitä mä teen? Mene pois. Nyt. Huhu. He escaped. Where is he now? Tässä. Mä en ole täällä. Mene pois. Et oo hei tosissas. Onko se vieläkin siinä ulkopuolella? Halo. Mistä se täältä tuli? Se tuli niinku tän nurkan takaa tällä näin niinku vuoromur. Neljäs. Se area. Okei, eli täällä on storage. Täällä loppuu tinderboxit. Ja sitten ollaan kusessa, kun ne loppuu ja öljy loppuu. Sitten ei enää kenelläkään kiva. Ainakaan mulla. Tää peli rupee tökkimään vähän. Mahtaakohan kiintolevolla jotonkun sortin täynnä. Ei täällä varmaan enää mitään. Terve. Et oo tosissas. Excellent conditioni. Voi vittu. Mene pois. Mene pois. Mene pois. Joo, kyllä. Suomen kieli on semmoinen kieli, että... Glass jar. Storage save. Olisiko keittiössä se aine, millä mun pitää avata tuo ovi? Näin mä olettaisin. Nyt Daniel sprinttaile. Mä olen kusessa, jos se tulee vastaan, mutta mä jatkan juoksemista. Kulina, keittiö. Sinne. Minne nyt? Kulina, tänne. Missä on kulina? Ennen kuin öljy loppuu, mä haluan päästä kulinaan. Danielilla on nälkä. Se on vittu semmonen. Kulina. Ovi auki. Ai tuolla on. Mun mielestä tänne se jätkä tulee jos aivan. Noni. Siitä öljyä ihan niinku tulee vieressä. Ilmeisesti se on tulossa. Se mitä mä täytän tuohon. Kiitos. Onko se tulos tänne? Tiedä. On se. Tuliiko nyt? Tänään niin persettää, että kun sitä ei päikein saa kattoo, niin mistä se näkee? Onko se sun selkästä? Vai ei? Tinderit mukaan.
Moi moi, terve. Kuka se siinä? Nyt se... Mä kattoon sitä, niin huomaanko sut? Niin mene nyt pois jo siitä, sä oot mun edessä. Mun pitää päästä sinne niin lukolle. Nyt se meni nurkan taakse, mutta musiikki ei loppunut. Mä oon puukko mukaan. Tässä pelissä sanotaan, että ei oo mitään tapaa puolustautua. No ei kai, kun tällä ei pysty puukottamaan. Sama, nyt mennään. Musiikki loppu. Mä juoksen suoraan sinne. Tuli vastaan tai ei. Saattaa olla huono idea, koska se voi lyödä mua. Ja mä en välttämättä pääse piiloon, mutta mua ei kiinnosta. Nyt mennään. Ei haittaa. Itkekään mitä itkette. Tästä. Ovi kiinni, pysy siellä. Ollutkin. Kyllä. I got a jar. What? It would do no good. Mitä? Miksei? Tuo aina ennenkin on tehnyt. Oi... Karva. Mihin mä menen? Mulla ei oo mitään haju. Keittiössä mä kävin. Tosta mä en oo ihan varma. Täällä on. Jostakin pääsee keittiöön. Vittu, mä kävelen ympyrää. Eli mennään oikealla. Cistern entrance. Very poor conditioni. Noin! Saatana. Se tulee 180. Terve! Terve! Kuis sulla menee? Mä pidän ovea kiinni. Moi! Entä jos mä avaan ovea? Hehehe! Harmi! Mahtaa sua vituttaa. Moi! Moi! Mä haluan kyllä ton Tinderboxin tosta, että pois olis. Niin. Mites sulla menee? Ei mene pois nyt. Mene pois. Mä haluan sen Tinderboxin tosta. Mene pois. Mä en kato sua. En mä kato sua, mene pois. Et sä saa sitä rautaa, bitch. Ui saatana, se sai sen pois. Mitä ihmettä? Se vaan niinku hävis se ovi siitä. Reilu kerhosta päivä. Okei, mä pysäytän tän tähän taas hetkeksi aikaa. Jatketaan tästä sitten taas jossain vaiheessa. Exit. Näkemiin. No niin, ja taas ollaan täällä. Tossa muuten kuuluu aina tommonen joku pieni bling-ääni, niin se on... Mä muutin koneelle, että aina kun ohjelmaa avataan, niin kuuluu semmonen ääni. Haluan kuulla, kun nää on aukeen nuo ohjelmat. Mutta... Eiköhän aloiteta. Mulla on mun jogurttini. Kaikkia kiinnostaa. Elikkäs me ollaan täällä. Miksi mä saan tätä purkkia auki? Come on, nonni. Siinä. Elikkäs, onko mulla mitään mementosia? Ei ole. Jaha. Heti dialogia. So you used the drain sewers as a means of transport? Transport? Yes. They were built to divert water from an underground spring and are quite spacious. It seemed only natural to incorporate it into the overall structure.
but we won't be using it. Not today. The flow is seasonal, and when the spring runs dry, the damp tunnels produce a rather poisonous type of fungi. Ei. There is an antidote, of course, but we won't be bothering with it today. Oho. Come, this way instead. We're almost there. Ja nyt tuolla meidän tuentätösuvarin kanssa. Okei. Okay. Mä toivon vaan, ettei... Itse asiassa tässähän on lisää vesikohtia. Tässä tulee jotain öljyä. Mitäs tää tekee? Girls need to be greased. Okei. Okay. Mullahan on tämä. I've got a glass of... Ei, ei se niin mennä. I've got a jar of oil. Sitten se menee. Ainakin mulla. Pääseekö tänne? It won't putke. Ei sitten. Missä on gearsit? Tosta ei pääse. Pääsee tähän. Tänne pääsee. Okei. Okay. Gears need to be greased. Mutta toimiikohan se tuo? Ei. Mutta tuota noin. Tosta ei pääse. Onks täällä mitään järkevää? Ei. No en sano nyt, että mä oon jumissa. Hei, ootko sä tosissas? Anna, kun mä arvaan, tänne ei olisi kuulunut päästä, mutta nyt mä pääsin ja mä glitchasin sen. Onko tässä jotain konsolia? Mä haluun pois tästä. No niin, nyt mä pilasin. Me pääs tehdäänkin näin. Voi vittu. Continue. Se oli hienoa. Nyt te saatte kuulla saman dialogin uudestaan. Ja taas tosta tuo. Noni, höpöttelet nyt sitten. So you use the drain sewers as a means of transport? Yes, they were built to underground spring and are quite spacious. It seemed only natural to incorporate it into the overall structure. Täältä otetaan tää mementosi. Not today. The water is too deep. Kyllä, mementos. When the spring runs dry, the damp tunnels produce a rather poisonous type of fungi. There is an antidote, of course, but we won't be bothering with it today. Come, this way instead. We're almost there. Okei. Tonne ei mennä enää. Mä muuten huomasin noissa aikaisemmissa videoissa, että tuo ääni oli... Mä vähensin sitä aika lailla, mutta se oli vähän kova siltikin. Koitetaan nyt vielä. Noin. No juu. Needs to be greased. Mutta miten? Tuo ovi ei aukee. Come on! Hei nyt! Ei se äsken toiminut. Mitä siitä tapahtuu? Eikö se täällä yhtään mitään? Ei. The water is too deep to traverse safely. Ei ole. Toi joku klikkas, mahtakohan tuo ovi aueta tosta. Onks tuo putki äsken ollu suora? Tuon putke. Hei, come on! Aa, nyt mä tajun. Ylös. Alas.
Noin. Kiipeä.